Hyvää päivää jokaiselle. Joo, se olisi maanantai ja tälleen. Tässä luultavasti vähän ehkä, jos nyt kaikki menee hyvin, niin opiskelemaan ja tälleen. Opiskelemaan merkonomiksi ja etäopiskeluosia ja tälleen. No katsotaan sitä ajan kanssa. Tämän kulopuolivuostaus alkaisi ja katsellaan. Joo, mutta palautta pidätte iäriä. Minä toivotan kaikille hyvää maanantaita. Tikun brinspa.